Napoli ja AS Rooma ovat valmiita tarjoamaan yli 10 miljoonaa euroa Toulousen nuoresta maalivahdista Alban Lafontista, kertoo ranskalaislehti L'Équipe. Burkina Fasossa syntynyt Lafont, 19, kuuluu Euroopan suurimpiin maalivahtilupauksiin. Hän sai debyyttinsä Ranskan pääsarjassa jo marraskuussa 2015 ja on pelannut yhteensä 95 ottelua Toulousen edustusjoukkueessa pitäen maalinsa puhtaana 31 kertaa. Lafont on edustanut Ranskan alle 20-vuotiaiden maajoukkuetta kolmessa ottelussa. Hänen nykyinen sopimuksensa Toulousen kanssa päättyy kesällä 2020. Napoli ja Rooma saattavat saada kilpailua myös muualta Euroopasta, sillä huhujen mukaan myös Arsenal, Newcastle, Watford ja jopa Real Madrid ovat seuranneet nuorukaisen otteita. Seuraa meitä myös somessa, Instagramissa, Facebookissa, Twitterissä ja lisää Snapchatissa Suomi Futis.